Katsotaanpas, mitä täältä löytyy rustasta. Got and Blanda, iso pussi. Hyvää ja sekoitusta. Sitten on Got and Blanda, hedelmä. Noi on hyviä, noi mustat hatut. Mutta en tiedä, on täällä niin vähän ihme. En taida ottaa silti liian mysteerisiä juttuja siellä. Mitäs täällä on sitten? On tämmönen. Siellä on tommosia rottia. Rotta, mene töihin. Siellä on rolloja. Ai ai, mutta ei ole niitä keltaisia rolloja, parhaita rolloja. Eiku hetkinen, mikäs toi on toi? Ruskea rollo, mikäs se on? Se on koko. Eiku hetkinen, onko se? Mikähän rollo se on? Pilattuja liitulakuja ei osteta. Ai olisiko noin hyvällä tuurilla aitoja? Myös näissä pusseissa ne on niitä pilattuja. Kikk. Sitten on jotain. Tommosia. Oi, pollu, iso pollutussi. 5,20. Missä täällä on? Oi, kytkät. Iso kitkat. Toblerone. Nää on näin isoja levyjä. Mitäs täällä sitten on lisää? Kina. Ai ai, maailman jonkunlaiseksi parhaita karkkeja. Lion, iso, ai ai, kato se on tarjouksessa. Lion, tämä iso paketti. Mutta se on tarjouksessa, mutta se on se klubi tarjous. Ei mulla ole mitään klubi juttuja. Voi vitsi, se olisi ollut. No eikö mä sit tosta mukaan mitään täältä? Pitäisikö ostaa Lion? Marabu, iso marabu. Tämmönen. Jappe. Pitäisikö ostaa jappe? Vai Twix? En osaa päättää. Nää onkin sipsejä. Sitten on näitä apinoita. Apinoita. Hei, tuolla on jotain ihan hyviä, mutta
Pitäisikö vitsi toi houkuttelisi toi laatikko? Marabu Jap, 2 kappaletta, 6 €. Lion. Mutta mutta ei se tuut rustaa ostaa ihan tavallista marabu-suklaata. Eihän se okei. Kuulostaa vähän typerältä. Sitten tossa olisi Eiku mikä toi on? Ei se ollutkaan se. En mä osaa päättää. Ei ollut muuten Kinder tota Bueno. All sorts. Yes. Siinä on Kinder-juttuja, mutta ei oo. Eiku tuo. Mitä he? Tossa lukee pahvissa, lukee Bueno, mutta sit itse sitä ei oo. Ah, se on loppu. Tossa tyhjä hylly. Joo, se on loppu. Tallahan se on mainostanut niin paljon Kinder Buenoa, että ne on ostettu. Mä ostan Jumalan kautta Marabu. Mä en nyt keksi muuta. Mulle tekee mieli Marabuuta. Voi mun nyt tee Lionia mieli. Vaikka Lion on kyllä hyvä, mutta... Ja tässä tulee tällainen iso laatikko. Paljonhan se on se kilohinta muuten. 5 × 100 grammaa. En mä tiedä, onko se. Mä haluun tän laatikon. Mä ostan sen takia tää. Joo, okei. Näihin kuviin ja tunnelmiin.